Katsokaa, työautot kaivavat hiekkaa. Kaivinkone ottaa kauhallaan hiekan pois kuopasta. Ja kauha kuormaa ja siirtää hiekan sivuun kauhallaan. Vaan tämä pyörä ei kuulukaan autolle. Tämä on sementtimylly. Kaadetaan siihen hiekkaa. Kaadetaan sisään vettä. Ja käännetään kahvasta. Katso, sen sisällä kaikki sekoittuu. Kaadetaan seos kuoppaan. Yhdeltä puolelta. Ja nyt toiselta puolelta. Seosta ei ole tarpeeksi näin isolle kuopalle. Apuumme saapui sementtiauto! Se on kuorma-auto, jossa on sementtimylly. Kaivinkone kaataa hiekan. Ja minä kaadan veden. Pyöritetään myllyä. Ja kaadetaan seos kuoppaan. Ei tämäkään vielä riitä. Minulla on toinen sementtimylly. Se on suuri. Katso, miten iso pyörä siinä on. Ja myllykin sementin sekoittamista varten on valtava. Ruori myllyn ohjaamista varten. Ja kahva sekoitusta varten. Pieni lapio ei käy noin isolle sementtimyllylle. Tarvitsemme ison lapion. Ja todellisen puutarhaletkun kastelukannun sijasta. Seuraavaksi sekoitamme kaikki ainesosat.
Tulipa seosta paljon. Koko kuoppa tuli täytettyä. Kauhakuormaajan pitää enää tasoittaa sementti. Mainiota työtä! Renkata ratti kääntää, aja joka paikkaan, missä niitä tarvitaan. Hei, tänne nyt ne kutsutaan. Nää autot vaan jatkaa, valot päälle sitten matkaa. Ne rakentaa ja kaivaa, kuljettaa ja auttaa, nostaa ja lastaa, järjestää ja siivoaa, hommat hoitaa, ne kaikki sua auttaa. Nää autot taas ääntää, renkata ratti kääntää. Aja joka paikkaan, missä niitä tarvitaan. Hei, kutsutaan nyt kovempaa. Nää autot vaan jatkaa, valot päälle sitten matkaa. Mitä tulee vastaan, kaikki kyllä hoidetaan. Nää autot sua auttaa. Tässä on liikennevalot. Ne ohjaavat liikennettä. Kun valo on vihreä, saa ajaa. Mutta kun se on punainen, silloin ei saa. Oho! Miksi kaikki valot palavat samaan aikaan? On epäselvää, kenen vuoro on ajaa ja kenen vuoro on odottaa. Liikenneonnettomuus! Kuorma-auto kääntyi ympäri! Liikennevalot täytyy korjata ja siivota onnettomuuden jäljet. Tämä on poliisin jeep. Jeepillä on iso maavara ja joustava pyörän tuenta. Ovet avautuvat. Ja ratti kääntyy. Katolle asennetaan hälytysvalot. Pohjassa on erillinen ratti, jolla voi ohjata jeepiä katolta käsin. Ja tässä on itse poliisi. Puetaan varusteet. Tarkistetaan moottori. Kiireen vilkkaa onnettomuus paikalle. Onnettomuuden syy, rikkinäiset liikennevalot.
Poliisi hälytti paikalle korjauspalvelun. Seuraavaksi työntekijä korjaa liikennevalot. Hinausauto kuljettaa kuorma-auton korjaamoon. Autetaan autoja keräämään palikat. Ja sai liikennevalot taas toimimaan. Tarkistetaan. Hienoa. Kiitos työstä. Poliisi seuraa liikenteen turvallisuutta.